Saavi. Holy shit. I'm touching myself tonight. Sata tilaajaa. Kiitos kaikille 100 tilaajalle. Ihan oikeesti. Te olette parhaimpia. Kiitos! Woohoo! Let's celebrate. Okay. Young Devi. Kiitoksia oikeesti kaikille 100 tilaajalle. Joskus mä vielä ajattelin, että ei tätä päivää olisi tullut. Ja nyt mulla on jo niinku 100 tilaa. Kiitoksia oikeesti rakkaat katsojat, että te jaksatte katsoa ja tilaatte kanavaa. Ja oikeesti yes! Hei! Uutta matskua luvassa. Tampere-kuplista. Vähän tansahtavampaa menoa. Ja niin, ja by the way, kävin tuolla Jukikonissa. Siellä oli hauskaa. Vähän tanssahdeltiin sit sielläkin, mutta hei, jos joku tulee Tampere-kupliseen, niin hei, viestiä mulle, jos haluatte tavata, tulkaa vaan tapaamaan, halimaan. Noniin, mut pitemmittä puhetta, kiitoksia rakkaat katsojat, pysykää positiivisina, pysykää positiivisina ja Ranskis out!